Full Metal Group on vuonna 2000 perustettu metallialan yritys, jonka päätuote ovat teräs-, lasi-, hissikuilut sekä muut hisseihin liittyvät tuotteet ja palvelut. Meillä on 20 vuoden kokemus hissikuiluista ja asentajilla sitäkin laajempaa kokemusta hissialan töistä yleisesti. Tavoitteenamme on olla maailman paras hissikuilutoimittaja. Asiakkaitamme ovat niin tunnetuimmat hissivalmistajat kuin rakennusalan yritykset. Rakennusliikkeelle olemme toimittaneet erilaisia kaiteita, katoksia sekä muita täydentäviä teräsrakenteita. Työllistämme noin 10 henkeä, joista osa työskentelee toimipisteellämme Lahdessa ja osa työmailla ympäri Suomea. Olemme asentaneet hissikuiluja Helsingistä aina Rovaniemelle asti. Tarkempia tietoja löydät kotisivuiltamme osoitteesta fullmetalgroup.fi.